Let's take what you're talking about. Please look. Mä painoin, siis mulla oli vittu E-pohjassa koko ajan, kun mä oon tuossa mokeessa. Mitä? En mä tii. Kuus osumaa. Vittu se oli kova. Siinä oli vittu boileri syystä. Äijänäki aseen piippu. Okei. Okay. Tää on joku lonkaus. Throw in smoke. Siis tolla on niinku jotenkin vittu niin hämärä. Legatus. Interteritus. Tulee mieli Fallout New Vegas jostain siis. Legatus. Eikä tää yksi on näkään tossa vitu graveyardissa. En mä nä... Kato on mua. Mitä? Vittu mä säikein ihan vitusti. Uhu. Mä vaan hakkasin näppäimistä ja vaihoin puukkoja vaan, että noniin, nyt mä hyväksyn kuolema. Arkis, älä vittu blokkaa, mä tapaan sut oikeesti. Tapaan sut oikeesti. Tee toi vielä kerrankin, mä oikeesti laitan sun takana, mä en vittuun siihen. Hei, sä blokkaat mua äijä. Tuo siihen. Mä sun mä päin. Äijä blokkas, mut kuoli sun takia. Joku, siinä on joku ase, heitä se dessu vittuun. Sulla on AK. Ja se heitit pois. Tuo 7 HP, ehkä vähemmänkin. Mitä sä teet? Vittu kiva, kun sä laitte vittu 3-4-7 HP. 3-4-7. Mut mä en halua kyllä mitään huutoa tästä, mä tapoin 2 jätkää. No, joo. Nyt lähtee. Onks toi joku Darude juttu? Darude. Pussy Storm. Joo, leikata, pitäisikö se kikkaa? Killi. Deploying flashbang. Siinä on sen... Mä luulen, että oli botti. Siinä on sen fakili jätkä. No on varma. Ei vitua, Erkis. Sano, että nyt lähtee. DMG. Kaks Supreme. Vittu DMG. Joo hei, lotkota mun muna. Nyt meni selkä apua. Hyppää muille, hyppää muille. Se on mun vasemmalla, hyvä sun saitu. Nyt ai niin vittu se on fountain. Ota mun aika ei se mun avi onko se jossain vitun... Jätkä onko heilu? Miks on pushkö? Ultimateks näyttää mistä kyse on. Don't challenge man. Tämmönen save vaan. Surprise motherfucker. Uu vittu mä tipu. What? I will drop that motherfucker. Miro beitti. Oh my god. No, oh my god. He's very fast. Nice. Don't play AVP man, no. Shut the fuck up!
se defuse on vielä. Is it defusing man? Kukku. Nice. It is going to explode. Bad EVP. We fucking understand, so you don't have to fucking say everything twice, man. No, because... no. Nah. Dude, I'm fucking 35 years old. And you play game? What the fuck, Maverick? But what do you think about them titties? Them what, my friend? Titties? Oh, what the fuck, Maverick? Let's give it to them, boys. Yeah, some titties. Ai vittu! Et kieppä se päällä. Sto vaan, man, no. You cannot hold B. It was a eco round, man. Eco round. Ota alko, juoksi. Kyllä oh my 5 HP! Don't hit him! Oi, Henry. Kuulisit, se itkis. Jep.